päästä mukaan toiselle kierrokselle. 5 Lucky Loseria oli onnekasta häviäjää, pääsee toiselle kierrokselle, kun 25 pari on hypännyt. Pariensa voittajat totta kai toiselle kierrokselle ilman muuta. Ja sitten 30 miestä saadaan täyteen, kun otetaan nämä onnekkaat häviäjät mukaan. Ja Harri Olli on siellä nyt toisena tällä hetkellä. Ja voi että tulee hieno hyppy sieltä Norjakin kasailta. Täydellinen yllätys, täysin puskista. Norjakin kasai 128 metriä. Ei ole totta. Uskomaton suoritus. Kasai on kyllä täällä petrannut otteitaan koko ajan, mutta Oberstdorfissa hyppääminen oli todella vaikeaa. Ei näin paljon. Kasai on itsekin aika suu auki tuolla kurvipaikalla ja johtuu ihan siitä, että kyllä nyt kävi kaikki mahdolliset tuurit tähän ja myöskin tuuliolot tuli nyt auttamaan Kasaita.